Sokko Tetra. Tutkijoiden mukaan aikoja sitten pieniä makean veden trooppisia kaloja jäi syystä tai toisesta jumiin tummien luolien vesiin Meksikossa. Kalat oppivat selviytymään pimeydessä ja aikojen saatossa evoluutio muokkasi niiden sopeutumista pimeyteen aina vain enemmän. Pinnalla oleviin kollegoihinsa verrattuna luolakaloilla on voimakkaammat maku, haju ja liikeaistit, joiden avulla löytää ruokaa pimeässä vedenalaisessa ympäristössä. Näköaistin tärkeyden hävitessä silmien kehitys loppui. Kalan alkiot alkavat kyllä kehittää silmiä, mutta viidentenä kehityspäivänä kalat menettävät koko silmäkudoksensa. Iho ja sidekudos kasvavat jäljelle jääneiden pienten niin sanottujen silmien päälle ja kalasta tulee sokea. Tästä kalan nimikin, Sokko Tetra. Sokko Tetrasta on olemassa toinenkin muoto, jota kutsutaan pintamuodoksi. Sitä löytyy kaikenlaisista elinympäristöistä, aina virtaavista puroista ja joista, lampiin ja järviin. Tämä linja jatkoi siis elämistään luolaston ulkopuolella ja eroakin dramaattisesti sokeasta muodosta. Pinta- ja luolamorfeilla on samanlaiset genomit ja ne voivat risteytyä. Tosin pintamuotoa on akvaariomarkkinoilla harvemmin. Tällä videolla uiskentelee vaaleiden sokeiden sokkotetrojen lisäksi keisaritetroja. Lajit sopivat kivasti samaan altaaseen, kuten näkyy. Luonnossa sokkotetran silmätöntä muotoa tavataan vain Meksikossa. Se esiintyy vain maanalaisissa luolissa, joissa valoa on hyvin vähän tai ei ollenkaan. Kasveja tällaisessa ympäristössä ei juurikaan kasva, vaan maisemaa hallitsevat kivet ja kalliot. Koska kala on sokea, se ei vaadi erityistä sisustusta, mutta on kiva idea somistaa sen akvaario vastaamaan kalan luonnollista asuinseutua. Voit siis rakentaa luolatyylisen akvaariomaisemman, jossa on akvaarioihin valmiina myytävä 3D-kivitausta, oikeita tai tekokiviä ja tumma pohjamateriaali. Hämärällä, ehkä punaisella tai sinisellä valolla korostettuna, tällainen kokoonpano voi näyttää erittäin tehokkaalta. Kasvejakin on aina akvaariossa hyvä olla, ja niitä valitessa on hyvä päätyä vain vähän valoa kaipaaviin lajeihin. Sellaisia ovat esimerkiksi jaavan saniainen, jaavan sammal, keihäslehdet ja melalehdet. Sokkotetra kasvaa tyypillisesti noin 8 senttiä pitkäksi, mutta se voi venähtää aina 12 senttiin asti. Akvaarion leveyden tulisi olla vähintään 90 senttiä. Lämpötila 18-25 astetta, pH 6-8 ja veden kovuus alle 20. Sokkotetra majoitetaan vähintään 6 yksilön ryhmään. Luonteensa ja hoitovaatimustensa suhteen se on sopeutuvainen ja sopii näin ollen kaiken tasoisille akvaarioharrastajille. Etenkin ruokinta-aikaan sokkotetra saattaa näykkäystä muita kaloja, mutta tämä johtuu enemmänkin sen ruoan etsintätekniikasta kuin aggressiivisuudesta. Ravinnoksi lajille tarjotaan hiutaleruokia, pieniä raeruokia sekä erilaisia pakastettuja tai eläviä surviaisia ja muita pieniä selkärangattomia. Täysikasvuiset naaraat ovat koiraita suurempia. Laji saattaa lisääntyä kotialtaassa ja on lisääntyessään hyvinkin tuottelias. Naaras voi munia jopa 1000 munaa. Munat munitaan jaavan sammaleen, kutumopin tai muun vastaavan sekaan. Kutu ja vanhemmat on suositeltavaa erottaa toisistaan kudun jälkeen. Vuorokauden tai parin sisällä munat kuoriutuvat ja poikaset lähtevät uimaan 5-6 päivään kuluttua kuoriutumisestaan. Poikaset voidaan ruokkia murskatulla hiutaleruualla, artemialla ja monilla muilla poikasruuilla. Tervetuloa akvaariolinnaan kuulemaan lisää!